Kiitos. Se oli Satua. Viimeinen kappale kertoo täydestä todesta ja ennen kaikkea yhtyeestä. Kappaleen nimi on Palkaton ihminen. Ihmisen käsipiin tekee oro teitä. Muilla on jo palvoi bengalin öitä. Ihmisen jalka kantaa koko kehoa. Olympia kisoissa mitataan sen tehoa. Vaan jalaton meijari joutuu usein pohtimaan, minne tästä lähtisi tuommoisia hotkimaan. Ihmisellä käsi on jalka ja pää, arvon meille näyttää pankin näyttämään. Se rahakelkareita alkoi täyttämään. Ihmisen aivot luovat kehityksen kaikenlaisen henkilöllisen menestyksen. Vaan aivoton ihminen on tarpeeton zombi. Ei ajatuksen alut päässänsä pompi. Ihmisellä käsi on jalka ja pää. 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 Käsi, jalka ja pää. Käsi, jalka ja pää. Ihmisen palkka. Käsi, jalka ja pää. Tulee arvon mukaan. Palkatonta ihmistä ei arvosta kukaan. Palkaton ihminen kulkee pitkin katua. Itseensä karjuu, huutaa latua. Ihmisellä käsi on jalka ja pää. Arvo meille näyttää pankin näyttämään. Jos ei rahat velka riitä, alkoi näyttämään. Jalka ja pää, arvo meille näyttää pankin näyttöpää. Jos ei vähän velka riitä, alkoi täyttämään. Ihmisellä käsi on jalka ja pää, arvo meille näyttää pankin näyttöpää. Jos ei vähän velka riitä, alkoi täyttämään. Lapiloinen linnut!